No niin, mutta tervepä terve. Joo, kato, mä en huomannutkaan, tuli te taas kahtoo, kun... Mitä kun mä oon tässä nyt tässä Andorran tässä näin mäen päällä. Tai mikä tää nyt on tää niinku tää... Andorran kylä on tuolla alhaalla laaksossa ja tää on nyt se korkein kohta, niin... Mä tulin tänne Enviralle ja tota... Tää Envaliira, mikä se on oikea. En mä osaa lausua sitä, mut kuitenkin niin... Mä en yhtään muista, että täällähän tää tunneli. Niin mähän mennyt tunnelista sitten läpi tietenkin. Tuossa on tuo maksuasema ja tota, kun en mä muistanut, että tuossa on tuommoinen tunnelijutska, niin nyt kun on näin surkia keli, voisi sanoa, että jopa huono. Tai ainakin sataa lunta, niin mä ajattelin, että mä menen tota tunnelia, kun mä en ole siitä mennyt ennen. Niin tota, ja vastaavasti mä oon tuolta mäen päältä mennyt tuon ihan korkeimman kohon kautta, niin tota, mä en mennyt sitten tästä. Et tota, on tuo ainakin auki tuo tunneli, kun sieltä tuli äsken auto. Että tämmöstä tällä kertaa. Pikkasen piti renkaista laskea painetta, kun oli sen verran jyrkkä kohta tuolla, että ei ykkönenkään, ei. Se rupes vaan livettää tuo, niin tota... Niin. Laskin aika paljon pois sekä... Takuusesta että etuusesta. Nyt taas pärjää. Mutta pysy kanavalla.